Good morgenella! Tästä alkaa loistava hyppypäivä, nimittäin lähdetään laskurihyppyhommiin. Imatran kentällä ja tarkoitus olisi lentää tämmössä asennossa. Eli tämmössä pienessä kulmassa. En ole ikinä hypännyt kulmahyppyjä. Olen vaan, kulmahyppyjä, jaa. No, totta kai minä osaan tämmösiä. Sitten menin Google, että mikä on kulmahyppy. Ja nyt mä tiedän. Eli tossa asennossa. No biggie. No, eihän siinä mitään. Nyt tässä tulee hauska juttu, koska nyt ollaan aamusta täällä. Meillä on koko päivä aikaa. Ja täällä Immolassa tää toiminta, niin tää on vähän pienempää. Täällä on pikku kone, pikku porukka. Ja nytkin meitä on tää pikku porukka, niin me hypitään samalla porukalla nyt koko päivä. Eli niinku alas varjopakettiin niin nopeasti kuin pystyy. Äkkiä vähän juo vähän vettä siinä välissä, sitten takaisin ja hirveellä sykkeellä. Tässä tulee hauskaa. En ole yhtä innoissa. Nyt on aika hypätty. Ja mä kerron ihan kohta, että mitä siinä kävi. Ei mene ihan putki, siis niinku. No. Mutta sitä ennen, niin käydään tuolla upissa tässä välissä. Meistä nimittäin oli siellä hyppimässä tuossa. Vähän aikaa sitten mä kuvasin myös siellä. Oli muutama hyppy ja varjon pakkausta, niin käy vähän utissa. Toni, homman nimi. Odotetaan, että koneeseen tulee tarpeeksi ihmisiä, että päästään hyppäämään. Se on kyllä ihan paikallaan tämmönen pieni oottelu, nimittäin koko aamupäivä ollaan pidetty 3 hyppyä tästä back to back ilman taukoja. Se on semi-rankkaa, koska olen helvetin huono pakkaamaan tätä varjoa. Näytetään seuraavan hypyn jälkeen, että minkälaista tusaamista se oikeasti soijavaa valuu ja yksi hampuuta muissa yrryistä hakee urheilusuorit. Se on painimista. Kyllä, siinä nimittäin kaikki lihassäikeet on tälleen näin, että jos annat yhtään löysää, niin sitten putsataan. Kaikki pitää koko ajan tälleen jämpässä. No kohta näette. Yksi hyppy vielä, sitten pakataan tiukasti. Tämä päivän viimeinen pakkaus on vähän tämmöinen. Tämä kannattaa tehdä aika tarkasti, että kerran pakkasin huonosti viimeisen kerran. Se oli 3 viikkoa. Kummitteli se paketti siellä, kun en päässyt hyppäämään. Aukeakohan se seuraan kerran, kun hyppää. Viimeinen pakka pidetään ekstra hyviä. Kun näin. Valmis! Niin, nyt on vetänyt 3 hyppyä aivan päin helvettiin. Tuo laskeutumisen puolesta. Viime kerralla kun hyppäsin, vetäisin 2 kertaa putkeen mahalle. Mulla on polvituet sen takia, että jos menee vituralleen tuo laskeutuminen, niin voi sitten niin kuin vähän ottaa polville iskua. Mutta ihan hyvä tullut nimittäin. Viime kerralla juostin niin lujaa kun päästiin ja silti oltiin mahalle. Ja sitten vaan tajusin, kun juoksesin, en mä pysty juoksemaan noin lujaa, mitä pitäisi.
hyppää niinku tämmösen pesissyöksyn. No, tänään sit ajattelen, nyt laskeudutaan vähän nätiimmin, niin vetäisin perseelle ja niin lujaa, että oikeesti spimpura olisi pitänyt tälleen näin tohon tonttiin, niin selkäranka olisi hiirissä varmaan 1.5 viikkoa. Enkä nukkuisi ollenkaan, mutta kiitos ovatkaisen punttikuurin, nyt on tuo selkä tikissä, niin nyt voi ottaa iskua. Mutta ei muuta kuin uutta hyppyä. Ja sit siitä hypystä, niin se siitä vielä. Miten se nyt menikin? Eli idea oli hypätä neljästään siinä lentää kivassa muodostelmassa näin niin kuin neljä sormia. Okei, no en ehkä ihan noin. Sinne päin. Tuota, kävi pikkasen köpeenyt, kun yhden kaverin, jonka piti hypätä sieltä niin kuin sieltä niin oli kiipennyt sinne ulos, niin sitten kun se hyppäsi, niin se töksähti siihen renkaan päälle. Tänne pärsille siihen vaan renkaan päälle. Sitten keikko vähän. Sitten se siitä tipahti. Katsotaan pieni video tästä. Niin, sen takia sitten toi ensimmäinen hyppy meni nyt. Seuraavan hypyn ykköstavoite, laskeudu jaloilleen. Ei mitään fuulaa. Mene siihen patjan päälle ja ota oikein nyt patjasta vielä, että se on pehmyt siihen jaloille. Ja naps, näin. Päivän kakkoshyppy vedetty. Se meni erinomaisesti. Eli siinähän tarkoitus olisi lentää semmoisessa porukassa, niin se nyt ei täysin onnistunut, mutta itse olisin niinku semiholleilla. Haluatteko sitä nähdä? No, nähtiin tehdä se. Se on tässä. Mitä olet mieltä? Vedetään kolmonen. Vielä parempi. Ruokatauko. Ei jaksa. Ruokalepoja aika. Jos haluat tänään viime hypy, se tulee tässä. Tämä on kyllä mukava. Semmoinen 30 astetta lämmintä. Mutta sitten kun se kone nousee tuonne ylös 3 kilsaa, sitä hypätään, niin siellä sitten on varmaan muutama astetta lämmintä. Että sinne kun meitä teepatsilla, niin on aika kylmä. Sen takia ei mennä teepatsilla. Hyppypäivä oli sitten siinä. Eli nyt on hypitty 5 hyppyä tänään, ja toi viimeinenhän oli aika mallikas jo, vaikka itse sanoinkin. Elikkä siinä löytyi Jannen, sanotaanko tämmönen maksimivauhti. Siinä kävi silleen, että lähestytään Jannen maksimivauhti, niin sitten ruumis rupeaa sanomaan tästä lantiosta. Nyt on liian kova, aivan liian kova vauhti, ei näin lujaa, ja sitten eli tässä tulee video, viimeinen hyppy.
Ja toivottavasti tykkäsit tästä laskuvuoron vlogista. Nähdään seuraavassa. Ciao.